Juuso, tänään 1-5 tappio TPS vastaan kotiavauksessa. Eka kymppi oli hyvä, sen jälkeen oli aika hankala peli tänään. Miten tiivistät? No, eka erä oli meiltä ihan hyvää peliä, ja sitten tokassa vähän jäi piippuun meillä jotenkin. Sitten nuo jäähyt sekoitti kuitenkin, otettiin ihan liikaa jäähyjä tänään. Olikohan meillä 8-2, niin kyllä se vaikuttaa siihen kuitenkin, kun kuluu aika paljon energiaa niiden tappamiseen ja se rikkoo vähän rytmiä, niin sitä meidän pitää kyllä parantaa, ettei ei noin paljon jäähyjä voi ottaa. Tepsi paineesti aika kovaa ajoittaa, niin mitä huomenna päästään sieltä paineen alta paremmin pois? No ei, kyllä se oli ihan tiedossa, että oltiin me siihen varauduttu, eikä mestarikaan siihen nyt tänään kaaduttu. Ihan hyvin päästiin sieltä kyllä pois, mutta sitten ehkä muuten vähän huolimatonta pelaamista ehkä ja pikkusen jätiin työmäärästä vajaaksi sitten ja Tepsi pääsi loppuun sitten tekemään ylivoimalla tuossa muutama ja tyhjiä vielä viimeisen, niin tuli vähän rumat luvut, mutta huomenna päästään yrittää uudestaan. Ensimmäinen peli oli tosi hyvää ja nyt sitten oli vähän vaikeampi peli, niin se on varmaan aika tavallista tähän kauden alkuun. No joo, ehkä voi olla. Tietysti siihen nyt pyritään, että joka ilta oltaisiin parhaimmillaan ja pystyttäisiin pelaa hyvä 60, mutta ei mitään. Tästä parannetaan huomiseen. Niin, huomista kohti huomenna sitä Ilvestä vastaan Tampereella. Päästään sut nyt lepäämään. Kiitos Juuso. Kiitos.